Mitä? Kerta kaikkiaan niin puheistelle. Kaadi. Neitille nimeltä tuota niin kuin tuo Suomi. Finska flippa. Mä Uno on niin silmitön kielimies, niin päätettiin, että minä puhun tämän suomeksi ja jotta muutti ymmärtää, niin Uno perkele käänsi. Hän taalaro ja veksla. Perkinni portsarilta piti lainata lasit, kahden lasit. Tuota toiset juotiin tuolla pesähuoneella. Toiset on silmillä. No nyt se alkaa, ettei aika lopu. Nypöriavi. Oi neito Suomi. On finska flakka. Ops, finska flakka. Flikka. Kun sinä oot nyt tullu. Dyha kommi. Aikuisen naisen ikki. Tak tak. Kammal woman. Niin minä niin mielelläni sinut niinku tönkkö suolaasi ja söisin pois. Suomi. Okso, salttis tongan. Poseidon eettavek. Oliko kaikkisi? Alla vada. Just. Ja päälle minä vetäisin yhtä soittuva. Oja kommero, kommero, kommero. Yhtä soittuva putelin kossumas. Hän okso liitten aperiti. Hans krattar. No jännähän olla. Yhdessä nyt on säilytty hengissä nää vuosikymmeni. Viha! Spelat. Survivalkeintut kädä. Tiju. Oro. En anna tiju oro. Monga tiju orar. Oro. Nouvattamalla uskollisen. Nouvattamalla, sitä nouvattamalla. Nouvatta. Me on uskollisesti tätä ankaraa suomalaista tiettiä. Mitä? Tiettiä. Viha! Vaarit pohdi dyjo ja fat flask plösö. Inte me anymore. Nimi. Rasvasta lenkki ja tönkkö muikkuva ja pullokossu. Hän skrattasi. Korme öl! Nei öljan! Stondanne anjovits! Oe liitten aperitiitti. Ja joka päivä! Peladaat! Hän skratta! No niin! Sinä et oo hurahtana kaiken maailman kotkotuksi, niin kuin on monet tuolla idässä ja lännessä. Kotkotuksi? Käännä kotkotuksi pois. Nyö, different chicken in östovest. Vaan. Seedan. Oot pysynä ihan ehtona. Tässä on ei, että työhavaarit lekkarna ikros. Kyllä ei hyvin mennyt läin. Tak. Myö ei kysytä. Viifrookarin. Joo, mitä sinä voit tehdä meidän hyväksi? Vaakkan du, Jöra, oot adieu. Vaa, mitä myö voidaan tehdä sinun hyväksi? Maskattu du, oot maskattu du. Myö voidaan vetää sitä putelit kossumaan. Okei. Okay. Seuraa vakavampi vaihe. Följande en seka. Justi. Tiedä. Voi neitu Suomen. Ällös vaiha pois. Heilangor, sun frati riitura riitera. Ees väyrystäkään. Paavo, Paavo.
Sil, Paavo. Jos leipä vieraan karvoist ois, niin ota vieraan karvat pois. Kriisarvaa! Kriisala evi allihuppa. Siusti. Allihuppa. Onnea sinulle toivoo Urho ja nämä kääntäjä tässä. Eppa Bakkar on farbru snartalfo. Ja lennarale, vekslale. Kolminkertainen. Eläkö huuto, eikö hei huuto? No hei on nyt. Hei. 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 Koittakaa pärjätä kyllä.